sori kun haluatte auttaa. Mut mitenköhän täytyy? No, moi. LPS on täällä. Mä haluaisin sanoa, että mulla on kisa täällä päällä. Eli kisassa teidän pitäisi tää mikä se on nyt, koti tai sellainen. Ja mä näytän minkä voi voittaa. Oota. Se on yksi petsi. Lähtin täältä näin. Missä se täällä nyt on? Ja. Niin voitosta saa tän. Tällaisen koiran, istuvan koiran. Tää on siis mun parhain petsi. Ja siis tässä on olisi 3 kiekkoa. Ensin mä otan ootas 9 tyyppiä mukaan tähän ensimmäiseen, eli tässä ensimmäisessä kohdassa, eli kilpailussa pitää tonne ottaa niinku luontokuvia. Ja sen ainakin LPS-Pierre osaa, sen mä tiedän. Tän koiran voi sitten voittaa, jos ottaa niinku eka luontokuvia. Siis tän ensimmäisenä pitää ottaa luontokuvia. Ja se ja niin jos siellä niin se saa sut, jos siellä sataa lunta, niin mieluummin jotain lumeen liittyvää. Mut jos teillä on vielä syksy siellä, niin jättäkää jotain ihan mitä kuvia tahansa. Mut mä toivoisin, että se on jotain lumeen liittyvää, sillä mä rakastan talvea. Mutta mä sitten arvon siitä 9 joukosta sitten 6 henkilöä mukaan. Ja 3 tippuu, sori. Mut mä toivoisin, että LPS-Pierre ainakin tulisi mukaan. Mä toivon niin paljon LPS-Pierre, että tulisit tähän mukaan mun jos sulla ei ole petsiä niin sit sä voisit voittaa sen, että kaikki voitte voittaa sen, eli vielä tän petsin voi voittaa. Ja mä siis näytän, että tää on tosi hyvässä kunnossa, paitsi se LPS on kadonnut täältä näin, mutta tää on totally oikeasti sitten LPS, sillä tuolla on reikä ja kaikkea. Tää. Mut onnea kisaan kaikille, jotka osallistuu. Laittakaa kommentteihin tänne tai kirjoittakaa mun fanikanavalle tai tohon kanavalle, että te osallistutte ja laittakaa tää nimi. Mä sitten ilmoitan teidän siihen videoon, että päästettekö te jatkoon vai ei. Mutta moikka!